Tervehdys! Valmiustilase nousee täälläkin ja on hankittu kaiken maailman apuvälineitä ja kotitestejä siltä varalta, että jos niille joskus tulee käyttöä. Tosin näinä aikoina, jos lämpö nousee, niin syitä voi olla tietysti muitakin kuin tämä kuuluisa pandemia, ilmastonmuutos, vaikka nyt ollaan taas plussan puolella ainakin Helsingissä, ja tietysti vaalikuume. Kahden ensimmäisen ennakkoäänestyspäivän jälkeen aluevaalien äänestysprosentti näyttäisi olevan 7,7. Mutta mitä neuvoksi helsinkiläisille, jotka valittelevat sitä, että kansalaisluottamus on menetetty, kun ei ole vaalikelpoisuutta eikä edes ääni oikeutta. No, helsinkiläiset voivat tietysti vetäytyä omalle hyvinvointialueelleen, vaikka sohvan nurkkaan. Television vaalitentit ovat käynnistyneet ja myös muut vaalikeskustelut, ja lievää ihmetystä on herättänyt se, että kun tämä on nyt jaettu ainakin Yleisradiossa tämmöisiin kolmen ryppäisiin, niin miten ihmeessä keskusta päätyi vihreitten ja vasemmistoliiton kanssa samaan kolmikkoon ja kimppaan. No, se oli tietysti se kuuluisa kymppikerho. Valtiovalta suunnittelee jälleen uusia tukitoimia kansalaisten tipattoman tammikuun vieton edistämiseksi. Jo tähän saakka on ollut tarjolla poikkeuksellisen hieno mahdollisuus lähteä kapakasta valomerkin jälkeen Alkon kautta jatkoille. Ja nyt suunnitellaan jo taas kerran ravintoloiden täyssulkua. Nythän tämä tilanne näyttää siltä, että jos täyssulkuun päädytään, niin sen lain säätämiseen menee parisen viikkoa. Ja se voisi tulla siis voimaan helmikuussa, eli kyllä tässä nyt niin kuin tältä osin mennään pikemminkin kohti hipatonta helmikuuta. Ainoa jännityksen kohde on oikeastaan se, että ehtiikö omikronin selkä taittua sitä ennen, ja ollaanko siis siinä tilanteessa, että silloin kun laki on valmis, niin kukaan ei enää kehtaa panna sitä voimaan. Nyt kun rokotusten tärkeydestä paasataan koko ajan, niin voisi tietysti olla hyvä, että pikkuhiljaa aletaan harkita, että ruvettaisiko rokottamaan vaikka näitä 580-12 vuotta täyttänyttä, jolla ei ole vielä ensimmäistäkään rokotusta, mutta jätän kyllä viisaampien pohdittavaksi, miten. Puolustusvoimissa ihmetellään yhä, että miten vastata sosiaali- ja terveysministeriön virka-apupyyntöön, kun 5000 taistelijaa pitäisi saada näihin koronahommiin, eikä ole oikein keksitty vielä, että mitä ne siellä tekivät, mutta yksi älyväläys sentään on löytynyt. Tiedustelukomppanialla saattaisi löytyä osaamista tähän jäljitykseen. Jäljitystä kaipaa myös Helsinki, kun helsinkiläisille on irvailtu, että eivätkä nuo toopet erotta poroa ja peuraa toisistaan. Tosin irvailijoiden hymy on hiukan hyytynyt sen jälkeen, kun Korkeasaaren eläintarhan eläinlääkärikin tarvitsi poro ja peuran erottamiseen DNA-testiä. Ja pikkuuutisia viikon varrelta. 5 vuoden oikeusprosessin jälkeen N-sana näyttäisi olevan taas hyväksyttyä sen jälkeen, kun korkein oikeus hylkäsi syytteet sanan natsipelle käytöstä ainakin tässä yhdessä nimenomaisessa tapauksessa. Ja ei kannata pussailla sammakkoa, se voi paljastua prinssiksi. Nimittäin Briteissä trendaa nyt the artist formerly known as Prince. Pysykää turvassa.